luen tosi paljon bisneskirjoja. Ja usein tämmöiset bisneskirjat on täynnä kaikkia quoteja. Ja sit mä oon ihan silleen, olipa hyvä toi sana, mitä sä sanoit tossa, ja olipa hyvä juttu. Ja sit mä aina joskus postaan niitä mun Instagramiin. Sanotaanko, että lähiaikoina, viimeisen ehkä parin vuoden aikana, mun inspirational quotesit mun Instagramissa on aika paljon sitä, että miten me löydetään meidän unelmat tai jotain unelmiin liittyvää. Ja musta tuntuu, että mä oon päässyt nyt aika lähelle sitä, mistä mä oon unelmannut nyt jo aika pitkään. Niin puhutaanko vähän siitä? Viimeiset pari vuotta on ollut varmaan aika vaikeita aika monelle kauneiselle yrittäjälle, koska ei ole oikein voinut luottaa niin kuin tavallaan tulevaisuuteen ja mihinkään omiin suunnitelmiinsa tai että mitä niin kuin tapahtuu seuraavaksi näin. Mä pyöritin aikaisemmin semmoista kauneushoitolaa, joka nimi oli Ripsibar. Ja mulle varmaan kaikista vaikein hetki oli se, että kun mä tajusin, että mun pitää ehkä luopua mun työntekijöistä. Mulla ei ole mitään takuita siitä, että pystyykö maksamaan niiden niin kuin palkkoja jatkossa. Se oli ehkä sellainen niin kuin kaikista vaikein läpikäynti tässä koko tämän epävarmuuden aikana. Mutta samaan aikaan mä aloin ehkä tajuun, että tässä on myös ehkä joku mahdollisuus. Koska mä olin samaan aikaan kuitenkin tosi pitkään miettinyt tätä mun toista hommaa kauneusalalla, joka on kouluttaminen. Musta on ollut ihana kouluttaa. Mä oon kouluttanut varmaan 2018 vuodesta. Siinä saa tutustua ihmisiin, ketkä on niin kuin samalla alalla ja jakaa ehkä samoja ajatuksia. Ja siinä pääsee jotenkin niin kuin verkostoitua ja niin kuin olemaan niin kuin ihmisten kanssa, jotka on tavallaan jo on sun asiakkaita, kun ne on sun oppilaita, mutta samaan aikaan te olette vähän niin kuin samalla agendalla. Kun ollaan kollegoiden seurassa, niin me ollaan tässä vaan niin kuin yhtä isoa porukkaa ja hyvä meininki ja näin. Ja mä olin miettinyt tosi pitkään, että miten mä niin kuin pääsen ehkä enemmän siihen maailmaan. Silloin kun mä jouduin luopumaan niistä mun työntekijöistä, mä ajattelin, että mä en ota nyt työntekijöitä niin kuin pitkään aikaan. Että mä en halua siitä riskiä. Se tuntui niin helpottavalta sitten, kun oli tehnyt sen päätöksen, että vaikka joutui luopumaan niistä työntekijöistä ja se oli mulle tosi rankkaa, niin tavallaan samaan aikaan se oli myös siinä mielessä helpottavaa, että mä en ollut vastuussa kenestäkään muusta kuin itsestäni. Niin mä olin ajatellut silloin, että mä en aio palkata ketään. Joka oli ehkä vähän hassu ajatus, koska mä oon aika semmoinen laumaeläin. Mä oon aika semmoinen tiimityyppi. Mä saatan olla vähän introvertti, mutta tiimissä toiminen on mulle semmoinen inspiraation lähde. Sitten mä myös tajusin, että mä en ole myöskään semmoinen tyyppi, joka pystyy suunnittelemaan kaiken niin kuin ihan viimeisen päälle valmiiksi ja sen jälkeen oikein toteuttaa niitä. Vaan mä oon semmoinen tyyppi, että mun tarvii miettiä joku visio, että mihin mä haluan mennä ja minkälainen se juttu tulisi oleen, jonka jälkeen mun on pakko tehdä se ensimmäinen steppi siitä kohti. Vähän niin kuin, että mä hyppäisin sinne järveen ja sit mä alkaisin opettelemaan uimaa. Koska muuten mä en saisi mitään aikaiseksi. Muuten mä jäisin vaan siihen loopiin, että mä vaan suunnittelen ja suunnittelen ja suunnittelen. 2020 keväällä mä aloin tekemään verkkokursseja. Ja sit kun mä tajusin, että okei, että hei, tässä voisi olla jotain potentiaalia, että joku jopa osti verkkokurssin. Niin sit mä aloin miettiä, että hei, että voisikohan tällä työllistää ja ehkä jonkun muunkin kuin vaan meikäläisen. Tai voisiks mä niinku auttaa esimerkiksi muita alan toimijoita sille, että mä voisin tuottaa niille verkkokursseja. Koska mä oon vähän sellainen nörtti, että mä osaan aika hyvin näitä kaikkia kuvajuttuja ja niin kuin tietokonejuttuja. Niin sitten taas voi olla sellaisia, jotka on superammattilaisia, jotka taas ei osaa sitä puolta ollenkaan. Että voisin mä tuottaa niille kursseja. Voisiko tässä olla tämän potentiaalia? Mä jossain kautta tajusin, että hei, että mun on pakko päästä tämmöisen ripsibaarista irti. Koska se ei ollut vaan mun juttu enää. Ne työntekijät oli ollut se juttu siinä, ja kun työntekijästä joutui luopuun, niin sen jälkeen mä tajusin, että hei, ei tässä enää mitään järkeä. Miksi mä tätä itse tällä nysmään, kun mä en enää kiinnostu koko homma? Ja siitä kun pääsi luopuun siitä ajatuksesta, niin sit mulle tuli ihan uudelleen tilaa tehdä muita juttuja. Sit kun mä päätin hypätä sinne järveen ja opetella uimaan siinä matkan varrella, niin mä tajusin, että mä tarvitsen joku uimakaverin. Ja sit mä palkkasin Annin. Vaikka mä olin päättänyt, että mä en palkkaa ketään. Sit mä tajusin, että musta ei vaan ole tähän yksin. Mä en pysty tekemään tätä yksin. Se oli ehkä 10 vuotta sitten, kun mä olen ensimmäisen kerran miettinyt, että mä haluan tehdä videoita. Ja mä haluan tehdä jotain, niin kuin, joka inspiroi muitakin. Nyt mulla on kelkassa Anni, joka on ihan mieletön videoeditori-tyyppi. Ja mä osaan ottaa video. Jotenkin se, että me voidaan jakaa näitä meidän juttuja, mitä mä oon niin kuin päässäni pyöritellyt jo ikuisuuden. Me voidaan jakaa niin kuin isomman yleisön kanssa. Se oli ihan sika hieno hetki se, että kun me niin kuin julkaistiin meidän eka YouTube-video. Koska tavallaan mä oon miettinyt sitä niin pitkään, että meidän pitäisi alkaa tekemään videoita. Ei silleen, että olisi niin kuin mikään YouTube fame. That's not the goal. Mutta ylipäätään se, että toteuttaa jotain, niin kuin, jotain siistiä. Ja että me voidaan niin kuin olla niin kuin me oma itsemme täällä. Ja kertoa kaikkea juttuja. Ja ehkä vaan jatkossa niin kuin haastatella eri ihmisiä. Ja video on jotenkin helppo. Niin mä jotenkin tykkään tästä. Mä oon tavallaan tajunnut sen, että se mun unelma
että mä voin inspiroida muita ihmisiä tällä alalla, on tavallaan tullut jo vähän niin kuin toteen. And that inspires me. Mulla on tullut niin paljon viestiä mun meikkitätille 1.0 valmennuksesta. Että hei, mä oon niin pitkään unelmoinut tästä, että mä haluaisin alkaa tekemään meikkiä työkseni. Ja nyt it's happening. Ja mun mielestä on niin todella siistiä, kun mä pääsen kouluttaan ihmisiä sillä tavalla matalalla kynnyksellä, että niiden ei tarvitse roudata itseänsä mihinkään Tampereelle tai jada, vaan että ne voi vaan katsoa netistä videoita ja oppia sieltä niikseen ja sitten treenata itsekseen ja sitten mä annan niille sitä palautetta. Että se voi oikeasti muuttaa jonkun elämää tai jonkun elämän suuntaa. Että ne voi alkaa tekemään niiden unelmia toteen. Ja mun mielestä se on ihan supersiistiä. Ehkä sä voit alkaa toteuttaa kans sun unelmia. En mä tiedä. Jos sä vaan hyppäisit, niin mitä tapahtuisi? You should do it. Just do it. Jump in. Okei, yksi kirja, minkä mä luin lähiaikoina, on IT Cosmeticsin perustajan Believe It -niminen kirja. Ja tää Jamie Kern Lima, niin siinä on aika hyvä quote siellä. Se kirjoitti tälleen, että imagine what would happen if you decided to believe that you could. Niin kuin jos sä vaan uskoisit itseäsi. Okei, I'm going now. Thanks, bye.